Mun nimi on Karimäen Kimmo, mä vedän Vapisella IoT-tiketin liiketoimintaa ja mun kanssa lavalla Majakka ja Perävaununa toimii aivan paras kollega IoT-tiketin tuotepäällikkö Jukka Niemi. Joo, morjesta. Jes, ei mitään, hei laitetaan päivää liikkeelle ja me vedetään pieni monologi ja sitten me pääsetään siihen aiheeseen, mitä te olette oikeasti tullut kuuntelemaan, eli meidän vieraspuhujia, jotka mä haluankin tässä ihan ensimmäisenä esitellä. Eli meillä on täällä tosi mielenkiintoisia vieraspuhujia paikalla, tosi mielenkiintoisia esityksiä tulossa. Päivä lähtee käyntiin sillä, että Jarmo Hiljanen Midaconilta tulee kertoa meille vähän tekoälystä, miten sitä kehitetään, miten siitä saadaan tehokkuutta irti. Sen jälkeen päästetään Irene Impiö-lavalle Tampereelta, kuullaan aivan tästä huikeasta Tampereen älykaupungista, mitä täällä rakennetaan. Sitten päästään vähän tuonne Saksanmaalle, mutta näin suomalaisittain Jyväskylästä Matti Seppä tulee kertoa, miten saksalainen globaali yritys tekee IoT-tiketillä globaalia liiketoimintaa. Sitten saadaan vähän akateemista keskustelua aikaiseksi. Joni Kämäräinen tulee tuosta Tampereen yliopistolta kertoa hiukan trendejä AIsta. No, mikäli Jani on flunssalta selvinnyt ja pääsee paikalle tai sitten Teamsin yli, tulee Jani Kanninen Loimualta kertoa, miten hämeenlinnalainen tällainen kaukolämpöyhtiö on muuttanut liiketoimintaansa ja tekee nykyään IoT ja AI:n avulla täysin toisenkin tyyppistä liiketoimintaa. Ja päivän päättää sitten Heleniltä Janne Piispanen kertoo, miten energiayhtiö tekee tuotantokriittisiä järjestelmiä IoT. Eli mielenkiintoinen kattaus puhujia on tulossa. No, me ollaan myös täällä paikalla. On kiva, että me saatiin meidän toimitusjohtaja perustaja Pasi Tuominen paikalle. Meillä on täällä myös hallituksen jäsen, toinen perustaja, Vapisen liiketoimintakehittäjä Markus Mäkelä paikalla. Ja tietysti meillä on täällä Pino, meidän asiantuntijoita. Käykää heidän kanssa mielenkiintoisia keskusteluja, käykää juttelemassa. Ja meidän asiantuntijat tunnistaa tänään siitä, että tämmöinen sininen IoT-tiket paita päällä. Itse en ole asiantuntija, mutta sain kuitenkin tiimiltä luvan tämän päivän poikkeuksena pitää myös tätä paitaa päällä. Jes. Mutta hei, minkä takia me haluttiin pitää tällainen päivä? Maailmalla on tapahtunut aika paljon asioita viime aikoina. Jos katsotaan ihan muutamaakin vuotta taaksepäin, niin maailma on muuttunut aika paljon. Otetaan muutamia tästä nostoon. Ukraina, no me kaikki tiedetään mikä se traaginen tilanne siellä on, mutta se on muuttanut pelikenttää, se on muuttanut turvallisuutta, se on muuttanut liiketoimintadynamiikkaa, monelta yritykseltä on hävinnyt vähän markkinoita siinä samalla. Otetaan Suomen näkökulmasta NATO. Okei, se avaa yrityksille ehkä vähän uudenlaisia mahdollisuuksia, varsinkin tuolla Yhdysvaltain sektorilla. No, kuuma puheenaihe AI. Se on hype, onko se sitä, ehkä tänään kuullaan, miten siinä tehdään liiketoimintaa. Vapisen näkökulmasta se on tosi mielenkiintoinen. Vapis on jo panostanut pitkään AI:hin ennen kuin edes tämmöistä hype-sanaa on ollut. No, vihreä energia, vetytalous, se antaa ihan uusia mahdollisuuksia myös Suomelle, miten IoT ja AI-tyyppisiä ratkaisuja pystytään hyödyntämään. 5G, globaalit, lokaalit verkot, nopea tiedonsiirto, miten me hyödynnetään se meidän palveluliiketoiminnassa. Sitten etätyö. No, koneita voidaan diagnosoida suoraan vaikka kotisohvalta tai pöydän äärestä. Covid, tulevat pandemiat, miten laitteita huolletaan vaikka Amazonissa tai diagnosoidaan, jos kukaan ei pääse liikkumaan mihinkään. Ja augmented reality, lisätty todellisuus, virtuaalitodellisuus, varsinkin Applekin tuli peliin mukaan, avaako se uusia juttuja. No sitten muutamia kysymyksiä, mitä myös nämä edelliset teemat herättää. Turvallisuus. Miten luodaan tietoturvallisia palveluita? Miten me turvataan se meidän data? Mitä uusia vaatimuksia nämä teemat meille tuo? Siellä on NIS-2, siellä on REDiä, siellä on EUn Security Pactia, siellä on kaikenlaisia erilaisia vaatimuksia. Miten ne otetaan liiketoiminnassa oikeastaan käyttöön? Palataan vielä siihen AI:hin, machine learningiin. Miten se hyöty saadaan siitä irti? Onko nyt oikea aika investoida? No mitä jos ei investoi? Mitä sitten tapahtuu? Mitä vaihtoehtoja AI:n ML:n käyttöönottoon on? Ja miten se otetaan kustannustehokkaasti? Miten me päästään hypestä siihen konkreettiseen hyötyyn? No sitten jos otetaan palvelut ylipäätänsä, minkälaisia palveluita tällä hetkellä luodaan? Miten niillä luodaan uutta liiketoimintaa ja miten niillä päästään uusille markkinoille?
oli ne sitten uusia liiketoimintamarkkinoita tai kokonaan fyysisille uusille alueille. Ja sitten viimeisenä arvo. Miten tästä kaikesta saadaan lisäarvoa? Ja mikä se lisäarvo on? Miten me saadaan investoinnille takaisin maksu? Ja itse asiassa miten määritellään se uusi arvo? Onko se puhtaasti rahallista arvoa vai onko siellä jotain asiakastyytyväisyyttä, turvallisuutta, kaikkea tällaisia muita arvoja, joita ei varmaan pystytä mittaamaan pelkästään rahalla. Ja sitten jos mietitään niin kuin meidänkin asiakkaita, niin meille yleensä sanotaan, että joo, mutta kun tämä on niin, meidän ratkaisu on niin uniikki, että miten se pystytään ratkaisemaan, kun tämä on niin uniikki keissi. No meidän näkökulmasta, jos mietitään meidän asiakkaita ja IoT-tikettiä, niin meillä on kymmeniä asiakkaita, kaikilla on uniikki keissi ja silti ne ratkaisee sen yhdellä ainoalla platformilla. No, Vapise järjestää tämän päivän tilaisuuden. Jukka, sulla on pikkusen enemmän noita Vapise-maileja takana, niin nappaa sä koppia tästä. Kyllä, kiitoksia Kimmo. Joo, 17 vuotta tulee tänään täyteen itsellä. Vapisesta muutama sana. Varmaan monelle tosi tuttu yritys jo, mutta käydään ihan nopeasti läpi. Eli Vapise on tämmöinen täyden palvelun ohjelmistotalo. Pääkonttori sijaitsee Vaasassa ja 99 vuonna perustettu. Ja tänä vuonna vietetään 25-vuotisjuhlavuotta myös. Ja 350 eksperttiä, yksityisesti omistettu, 11 officea. Ja Vapisellahan on todellakin näitä teollisuudessakin arvostettuja sertifikaatteja, 9001, 14001 ja 27001, joka sitten määrittelee ja ohjaa meidän toimintaa. Ja myös IoT-tikettiäkin tuotetaan ja palvellaan ja kehitetään näiden sertifikaattien mukaisesti. Sitten jos katsotaan vähän tarkemmin, että minkälaista palvelutarjontaa meillä on. Eli Vapisellahan on kaksi puolta tietyllä tavalla, että me ollaan tuotetalo, mutta myös sitten täyden palveluohjelmistotalo. Ja tosiaan tämä ohjelmistokehityspuoli, niin se on jakautunut tämmöisiin teknologiayksiköihin, joilla on sitten niin kuin vastuualueena aina joku semmoinen teknologia, ja niitä kehitetään eteenpäin, siellä innovoidaan ja pysytään siellä keihään kärjessä. Ja vastaavasti sitten tuotepuolella nämä tukee toisiansa, että me sitten tuotteistetaan näitä huikeita innovaatioita, teknologioita, mitä siellä tutkitaan ja hyödytään siinä ja tuotetaan sitten arvoa meidän loppuasiakkaille. Ja aika laajalla skaalalla mennään, eli ihan sulautetusta järjestelmistä, pilvijärjestelmiin, kaikkia siltä väliltä, UX-designia, DevOpsia, tietoturvakonsultointia, tietoturvakovennuksia tehdään. Ja tosiaan niin kuin tämä AI, niin se on semmoinen läpileikkaava funktio, jota käytetään jokaisessa näissä leijereissä. Ja Vapisella on siihen jopa oma tämmöinen segmentti ja teknologiayksikkö, jota sitten vetää tuo Veli-Pekka Salo, joka on täällä myös paikalla tänään, ja häntä saa haastaa ja pitää haastaa myös siihen. Kyllä, mutta kiitos. Yes. Sitten jos mietitään IoT-ticket, tämä on se logo ja brändi, joka täällä tänään näkyy. Täällä on varmasti jengiä paikalla, joka on käyttänyt tai nähnyt järjestelmän. Täällä on varmasti jengiä paikalla, joka on tietämättään käyttänyt järjestelmää. Ja sitten täällä on varmasti jengiä paikalla, joka ei ole koskaan kuullutkaan tästä asiasta. On varmaan ihan hyvä, että me pikkusen valotetaan, mistä tässä oikein meidän tuotteessa on kyse. No jos se ihan kiteytetään lauseeseen, niin kyseessä on SaaS-pohjainen Pohjoismaiden, itse asiassa Pohjoismaiden suurin IoT AI ML-platformi. Koska tähän varmaan tarvii pikkusen vielä laittaa lisää, se ei varmaan aukaise ihan tarpeeksi. Niin mikä se on? Eli se on alusta asti kehitetty siten, että meillä on platformi, jolla voidaan erittäin nopeasti luoda tuotantokelpoisia sovelluksia erittäin kustannustehokkaasti. Eli ihan siinä design-koressa ajatus on se, että meidän asiakkaat pystyy luomaan uutta liiketoimintaa, pystyy menemään uusille markkinoille. Eli kyseessä ei sinällään ole pelkästään niin teknologinen tuote, vaan me hyvin bisneslähtöisesti ajatellaan sitä, että mitä meidän asiakkaat lähtee lisäarvoa siitä hakemaan. Ja loppuasiakkaan näkökulmasta kaikki tämä tehdään ilman riviäkään koodia. Eli kyseessä on tällainen low-code, no-code IoT-alusta. Jukka, sä voisit kertoa meille muutaman esimerkin, missä tikettiä käytetään, miten sitä käytetään, miltä tiket näyttää? Kyllä. Eli tyypillisesti toimistolla katsotaan koontinäkymiä, miten ne toimilaitteet siellä pärjää kentällä. On rakennettu erilaisia näkymiä, jotka poimii niitä anomalioita ja näyttää tilannetietoa kentältä.
Ja toki IoT-tiketti kulkee matkassa, niin esimerkiksi vaikka lennon aikana, jos joku saa ihan huikean idea ja haluaa lähteä toteuttamaan sitä, niin pystyy lähteä toteuttamaan heti sitä ihan oikealla datalla ja rakentamaan. Ja sitten kohteessa voi esitellä sen tiimille ja tiimi voi sitten todeta, että se oli ihan täyttä timanttia tai täyttä kuraa. Ja ihan kuraa. Ja sitten voidaan tehdä uudestaan. Eli tämmöinen agile-tyylinen liini, fail fast, do it again -tyylinen, niin se on sitä niin kuin periaatteessa arkea, mitä meidän asiakkailla on. Että ne pystyy nopeasti innovoimaan ja kehittymään ja mukauttamaan sitä omaa liiketoimintaa myös sitten muuttumaan kentän mukaan. No, IoT-tiketti totta kai se kulkee myös matkassa vähän eri tavalla myös, että se kulkee ihan siellä kohdekohteessa, eli vaikka lönkkärisafarilla pystyy katsomaan, miten se oma ajoneuvo on siellä pärjännyt ja miten on itse ajellut siellä, ja jos käy niin onnettomasti, että käy vaikka joku vahinko, niin se pystyy se ajoneuvo lähettämään sille fleetin omistajalle notifikaation, että nytpä kävi vahinko, ja sitten periaatteessa se fleetin omistaja voi lähettää huoltomiehen sinne jopa oikea osa mukanaankin, jos se on semmoinen, joka voi kentällä vaihtaa. Ja homma jatkuu. Kyllä. Ja tosiaan sitten näitä tämmöisiä aulanäyttöjä, jotka on todella suosittuja, tämmöisiä koontinäkymiä, niitä voidaan laittaa tehtaiden seinälle, käytäville, kahvitiloihin, julkisiin tiloihin, jossa tuodaan semmoisessa helpossa ymmärrettävässä muodossa sitä oman bisneksensä dataa. Ja se on semmoinen yksi todella suosittu tapa, millä tavalla sitä niin kuin tuodaan sitten isoille massoille. Tuolla näkyy se keskimääräinen Jukan saunomisaika vuodessa suurin piirtein. Tuolla energialla tuolla. Joo, ei ihan tunteihin pääse omiin. Joo, sitten jos mietitään Vapiseen IoT-tikettiä, mitkä on ne meidän fokus-liiketoiminta-alueet, missä me toimitaan ja missä meillä on vahvoja referenssejä, niin liikkuvat työkoneet on ehdottomasti yksi sellainen. Oli kyseessä sitten kaivurit, isot laitteet, oli pienet anturit, sensorit, asset trackerit, mikä tahansa laite, joka liikkuu, lähettää dataa. Meillä on herkullinen tilanne meidän asiakkaiden kanssa lähteä rakentamaan erilaisia palveluja tällaisen datan ympärille. No sitten on haastava termi, teollinen valmistaminen, oli ne sitten tehtaita tai oli ne sitten laitoksia, jotka valmistaa koneita. Sanotaan, että siellä on iso kallis kone, joka voi mennä rikki, mutta me pystytään ennustamaan, että okei, 3 viikon päästä tämä osa tulee menee rikki. Siellä pitäisi seisakki ottaa tähän ajankohtaan, varata huoltomies. Täällä on sellaisia alueita, joissa pystytään säästämään valtavasti rahaa, mikäli me pystytään ennakoimaan tuollaisessa ympäristössä, että seisakki ei ole ja tehdas ei ole paikallansa. No sitten on energia, se on meillä vahva alue. Meillä on myös Jyrki Keskinen täällä paikalla vetää meidän energialiiketoimintaa. Kuten todettiin, se vihreä siirtymä, vetytalous, siellä on kaikenlaisia tuotannon ohjausta, siellä on varttitaseita, virtuaaliakkuja, paljon erilaisia mahdollisuuksia, mitä energia-alueella tulee. Smart City, me kuullaan tänään varmasti hienoja juttuja Tampereelta. Meillä on Kuusiston Jari myös paikalla. Voi kertoa, mitä me ollaan tehty myös Vaasaan, Ouluun, Helsinkiin. Jutelkaa Jarin kanssa myös siitä. Täällä on varmasti mielenkiintoisia mahdollisuuksia, mitä taas Smart Cityssä tarjotaan sekä kaupungille että kuntalaisille. Ja viimeinen on sitten kiinteistöhallinta. Ja siellä voidaan optimoida kiinteistöä. Ajatellaan, että meillä on isoja kiinteistömassoja, miten niitä hallitaan. Siellä on erilaisia järjestelmiä, siellä on legacy-järjestelmiä. Miten nämä järjestelmät kaikki laitetaan niin, että me voidaan hallinnoida hyvin monimutkaisia erilaisia kiinteistöjä yhdestä paikkaa. Ja koska meillä on tällainen low-code, no-code platform, niin sehän ei tarkoita sitä, että nämä meidän focus-industrit on meidän ainoita industreja. Eli lähestulkoon kaikki liiketoiminta-alueet, mistä vaan saadaan dataa, missä voidaan hyödyntää AI:ta, analysoida sitä dataa, niin low-code, no-code platform soveltuu siihen aika mielenkiintoisen hyvin. Ja meillä on myös muita referenssejä tietysti noiden äskeisten markkinoiden ulkopuolella. Yes. No, minkälaista lisäarvoa meidän asiakkaat sitten saa ja miten se business kehittyy, jos valitsee käyttöön tällaisen low-code platformin versus siihen, että lähtisi vaikka rakentamaan tällaista ihan itse tyhjästä. Eli se meidän lupaus nopeasti markkinoille, se on se meidän key-asia tässä ja se on meidän asiakkaille se juttu, että me päästään nopeasti, sieltä tulee ajatus, minkälainen palvelu halutaan tehdä,
tehdään se sitten nopeasti ennen kuin muut ehtii sitä tekemään. Ja itse asiassa jokainen se yrityksen työntekijä voi olla se, joka niitä siellä tekee. Eli me voidaan tehdä innovaattori jokaisesta roolista yrityksessä, koska silloin me ei keskitytä softaprojektiin, vaan me keskitytään siihen palveluun. Ja näin ollen ei tule hirveän isoja R&D-kustannuksia, infrakustannuksia, projektihallintakustannuksia, vaan me voidaan lähteä heti tekemään sillä platformilla niitä asioita. Ja sitten kun siihen vielä valjastetaan AI ja machine learning, niin sitten meillä on aika hyvät työkalut käytössä siihen, että miten näitä palveluja pystytään rakentamaan. No, Vapise on valittu monesti myös sen takia mukaan siihen, että me ollaan aika agile kumppani tässä. Me ollaan tosi ketterä. Me kehitetään järjestelmää yhdessä meidän asiakkaiden kanssa. Vapisella on pitkä vuosikymmenen kokemus sieltä teollisuuden alalta. Ja me käytetään tavallaan sitä robustia osaamista siellä teollisuudessa läpi näiden industrien ja niitä parhaita praktiseja, mitä näissä industrieissa käytetään. Ja me nähdään aika mielenkiintoinen läpileikkaus, vaikka me nyt itse olla eksperttejä jokaisella näistä alueista, tai välttämättä syväeksperttejä missään alueesta, mutta me nähdään hirveän mielenkiintoinen läpileikkaus erilaisista industreista, miten siellä IoT:ta ja AI:ta käytetään. Ja niin kuin todettiin vaikka se Ukraina, toi turvallisuus, se on se, mihin myös Vapise ja IoT-tiket panostaa, eli data pitää olla turvassa, se palvelu pitää olla tietoturvallinen. Ja me myös panostetaan tuotekehitykseen rahaa, että me pysytään siellä innovaation kärjessä. Me tehdään pitkiä sopimuksia meidän asiakkaiden kanssa. Eli me halutaan tarjota tuote, joka on pitkälle tulevaisuuteen hyvin varmaa asiakkaalle. Jukka, ollaanko me Tiketillä startup? Ei olla startupi oikeastaan. Eli Tiketin tarina alkaa aina vuodesta 2005, eli silloin on ollut ensimmäiset versiot oikeastaan IoT-tiketistä, mutta se on kulkenut nimellä Vapise Remote Management Platform sillä hetkellä. Ja silloin on lähdetty tekemään, se on aika paljon keskittynyt ehkä tietynlaisten laitteiden ympärille silloin, mutta siitä se on kasvanut ja jokainen sukupolvi on aina tuonut omia uusia huikeita ominaisuuksia siihen platformiin. Ja tällä hetkellä mennään 4. sukupolvessa, joka on launchattu 2021. Ja se perustuu näihin digitaalisiin kaksosiin. AI on otettu jo sinne ytimeen jo tuolloin ja sillä pystyy tekemään semmoisia asioita, mitä näillä aikaisemmilla ei millään pystynyt tekemään. Että se on sitä cutting edge versiota. Ja tosiaan alusta on monesti palkittu myös ihan itse tuotetuotteena sekä sitten myös meidän asiakkaiden kokonaisratkaisujen kautta. Ja meillä on varmasti tänään asiakkaita ja puhujia paikalla, jotka on useamman kerran tästä palkittu. Kyllä. Kerros Jukka pikkusen, mikä tämä tuote sitten on? Vähän semmoista niin insinöörihuttua myös tähän. Kyllä. Nyt päästään mun mieliaiheeseen. Mä yritän pysyä kyllä suhteellisen nopeana, jos ette vie koko aikaa, koska tästä voisin puhua oikeasti koko päivän tästä. Mutta mennään suhteellisen nopeasti, eli alustastahan löytyy oma hieno datalayeri, pystyy plug and play -tyyliin konnektoida asioita, se integroituu muihin ekosysteemeihin, me tiedostetaan, meillä on yksin täällä, se on tätä päivää, pitää olla kyky liittyä muihin järjestelmiin. Meillä on nopea ja skaalautuva tietovarasto ja meidän datan omistaa aina asiakas. Eli se on asiakkaan dataa, mitä siellä järjestelmässä on. Ajettiin sitä sitten SaaSina tai on-premisenä tai missä on. Ja tosiaan missä tahansa tämmöisessä modernissa pilviympäristössä järjestelmää voi ajaa ja myös sitten on-premisessä. Ja tämä on ehkä semmoinen trendi, mitä meillä niin kuin on itse huomannut myös, että kysytään aika paljon nykypäivänä, että saako sen pois pilvestä, että voihan sitä ajaa myös mun omassa koneessa. Pilvikustannukset nousee, yritykset haluaa pitää datan lähempänä itseään, me halutaan myös tarjota se, että tämä on mahdollista. Kyllä. Tosiaan kaksisuuntaiset apit löytyy, koneellisesti voi käyttää alustaa, moderni laitehallinta, perustuu digitaalisiin kaksosiin ja ennen kaikkea low-code, no-code application designer toolit, eli nämä työkalut, millä voi rakentaa periaatteessa kuka tahansa niitä IoT-ratkaisuja siitä datasta. Ja tämä on yksi niitä kantavia ajatuksia, jotka on ollut ihan sieltä sukupolvien alusta lähtien, mutta se on ottanut uutta muotoa aina jokaisella sukupolvella, uutta kierrettä ja nopeutta. Ja 60 kertaa nopeampi benchmarkattu normaaliin räätälöityihin ratkaisuihin ja projekteihin. Ja tosiaan visuaalisesti rikkaita dashboardeja voidaan tehdä, AI:lla rikastettuja raportteja voidaan tehdä ja tehokkaita laudappeja. Ja puhumattakaan sitten näistä konenäkösovellutuksista, mitä alustalla voi tehdä. Ja tuolla takana on
yksiä niitä sovelluksia ja menkää, kysykää ja haastakaa ja kyselkää heiltä, niin he tykkää, kun heiltä kysyy vaikeita kysymyksiä niistä, niin siellä on esillä näitä. Ja IAMI, Single Sign-On, Enabled User Managementti, alarmeja, eventtejä, totta kai ihan perusjuttuja. Jos on erilaisia asioita, voidaan sieltä koneikkojen niitä hälytyksiä nostaa, mutta myös uusia hälytyksiä, mitä on laskennallisesti laskettu. On tietyt ehdot kohtaa kentällä ja sitten tulee niitä hälytyksiä. Ja näitä kaikkia voi jakaa sitten tämmöisessä IoT Ticket Storessa. Siinä voi julkaista sitä dataa ja myös näitä appeja. Ja alustasta löytyy myös tenantinhallinta, millä pystyy sitten skaalaamaan sitä omaa tekemistä myös, että se ei ole pelkästään, että tehdään yhdelle koneelle joku juttu ja sitten tehdään toiselle koneelle joku juttu, vaan että sä voit sen massana sitten monistaa myös muihin asiakkuuksiin ja hallita sitä sitten. Ja läpileikkaavana funktiona niin AI on joka paikassa siinä, se on sanomattakin selvä. Ja tosiaan tuo brändäys on sellainen, että tänäänkin täällä on asiakkaiden ratkaisuja, josta tosiaan Ticket-nimi on hävinnyt täysin pois ja se näyttää täysin asiakkaan ratkaisu. Kyllä. Ja joo, no Jukka olisi tietysti halunnut kertoa tästä vaikka ummet ja lammet ja se on rakentanut tämmöisen hirveän ison oppaankin ja niistä löytyy kaikki meidän järjestelmän ominaisuudet, mutta koska säästettiin pikkusen aikaa, niin me ollaan tehty tämmöinen pieni miniatyyriversio ja se löytyy tuolta pussista, kun lähette kotiin. Kyllä. Mutta joo, sitten palataan vielä, tehdään vähän niin kuin päivän päätteeksi tai meidän puheen päätteeksi sitä, että tänään puhutaan paljon AIsta. Tässä on esimerkki muuten, me ollaan Tampereen kanssa tehty tämmöistä chattibottia tonne, joka juttelee Ticketin kanssa AI:n avulla. Niin kerros Jukka pikkusen, että miten toi AI on meidän Ticketin ilmeisesti kohtalaisen ytimessä? Kyllä. Eli alustasta löytyy useampia sisäänrakennettuja ominaisuuksia. Ne ei ole sillä tavalla, että ne on liimattu jälkikäteen siihen kylkeen, vaan että silloin kun tätä nelosgeneraatiota lähdettiin tekemään, me istuttiin alas ja mietittiin, mikä nyt on tärkeää, koska nyt meillä on ne palaset, me voidaan laittaa se näin ja sitten pannaan kasaan. Ja sinne pantiin niitä AI-ominaisuuksia, enablereita hyvin sinne ytimeen. Noin ONNX-mallit, esimerkiksi Open Neural Network-malleja, pystyy ajamaan siellä järjestelmän sisällä, ei tarvita mitään muita järjestelmiä. Pystytään kouluttamaan malleja reaaliaikadatalla, historiadatalla, oikealla datalla ja sillä tavalla saadaan sitä feedback-loopia paljon nopeammin. Toki alustasta löytyy Python SDK sitten tämmöiselle data scientisteille, jolloin he voivat sitten työskennellä sille heidän omilla työkaluilla ja kaikki Python-ekosysteemin AI-työkalut on siinä käytettävissä tällä oikealla datalla ja he voivat kytkeytyä tällä sinne meidän järjestelmään vähän syvemmin. TensorFlowta ja mitä näitä nyt on kaikkia. Ja totta kai data pitää olla tuollaisessa saavutettavassa muodossa ja Parquet-formaattia tuetaan, Edge AI Computingia, Data Refinementia, Machine Learningia, Machine Vision esimerkkiä löytyy tuolta ja sitten näitä kielimalleja. Ja kielimalleja on tutkittu paljon ja myös toteutettu meidän asiakkuuksiin. Ja no Kimmo mainitti sen ja vilahtikin tuossa se chattibotti, mutta myös muunlaisia. Kyllä. Yes. No sitten ehkä kysymys kuuluu myös, että onko tämä ainoastaan niin kuin suuryritysten käyttöön tällaiset IoT-platformit, ja meidän vastaus on, että ei ole. Et me ollaan haluttu, että tällaisella IoT-ratkaisulla pystyy lähtemään aivan pienyritykset ja sinne globaaleihin korporaatioihin. Et meidän tuote teknologisesti sekä myös meidän hinnoittelumallilla skaalautuu siten, että kaikkien kannattaa ottaa tällainen platform käyttöön ja ihan sieltä pienestä yrityksestä lähtee rakentamaan niitä uusia suomalaisia palveluita hyödyntäen IoT:ta ja AI:ta. Ja miten me sitten tyypillisesti tällainen otetaan käyttöön? Me ollaan nyt toistettu tämä homma toista sataa kertaa, eli meillä on täällä kavereita, joilla on jokunen kerta kokemusta, miten otetaan yritykselle IoT-platformi käyttöön. No me ollaan tuotteistettu tämä malli niin, että stepissä 1 otetaan tunnin palaveri, käydään läpi, kerrotaan vähän tarkemmin, ehkä Jukka ei kerro ihan koko arkkitehtuuria, mutta käydään läpi mikä on IoT-tiketti, minkälaisia esimerkkejä muut yritykset on esimerkiksi hyödyntänyt tai tehnyt, kun ne on hyödyntänyt IoT-tikettiä. Käydään se teidän use case läpi, mikä se teidän palvelu on, mitä te lähdette hakemaan, mitkä ne teidän vaatimukset on, mikä se teidän business case on, miten te rakennatte liiketoimintaa, mikä se teidän lisäarvo on teidän asiakkaille siitä. No,
kolmannessa vaiheessa lähdetään tekemään onboardingia. Eli hypätään koneeseen, lähdetään rakentamaan se ensimmäinen tuotantokelpoinen sovellus, ja ajatus on, että kun ollaan viikolla 12, niin se ensimmäinen sovellus on siellä. Rakennetaan teidän digitaalinen roadmappi tämän teidän palvelun ympärille, koulutetaan teidät ja otetaan IoT ja AI sillä aikuisten oikeasti siinä käyttöön. Ja viimeisessä vaiheessa laitetaan rokki soimaan, launchataan se teidän palvelu markkinoille ja ei muuta kuin aletaan skaalaa ja kehittää sitä eteenpäin. Ja tässä on nyt muutamia naamoja, ja jos tämmöinen paita löytyy päältä, niin jutelkaa tällaisten henkilöiden kanssa, että miten tämmöiset onboardingit on mennyt ja miten se esimerkiksi voisi sopia teidän keissiin. Sitten ihan lopuksi haluaisin vielä muistuttaa, että meillä on täällä demo-alueet. Siellä on erittäin mielenkiintoisia demoja. Suosittelen käymään siellä, juttelemaan meidän kavereiden kanssa. Jukka, ihan viimeiset kerro, mitä sieltä löytyy. Kyllä. Tuolta löytyy liikkuvien työkoneiden demo on tuolla puolella, energia on keskellä, tuolta löytyy Smart Cityä ja AI on tuolla. Ja tosiaan niin haastakaa ja kysykää näiltä, jotka esittelee näitä demoja, ne on teitä varten täällä. Toki meitäkin saa kiusata ja pitää kiusata ja kysellä ihan mitä vaan tulee mieleen, niin me ollaan täällä teitä varten, niin kyllä. Yes. Lisää tietoa löytyy tietysti meidän nettisivulta, se on varmaan sanomattakin selvää. Ja sitten me toivotaan, että verkostoidutaan, nautitaan vieraspuhujien esityksistä ja pidetään erittäin mielenkiintoinen päivä. Yes, kiitoksia. Yes, kiitos.